Hallituksella ei missään nimessä lahusta nälkiinpeleitä juomataiseen näytökseen kuusussa. Ei sinne päinkään. Kalliimmat kuteet kuin edustaja keskisarjalla, joka tienaa 7 000 kuussa. Irtokynnet imaltavat, partavesi tuoksuu. Tekoripset räpsähtelevät. Tlen, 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 tlen. Irtokynnet imaltavat, partavesi tuoksuu. Tekoripset räpsähtelevät. Tlen, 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 tlen. Irtokynnet imaltavat, partavesi tuoksuu. Tulla vaan, vaatteet aina uudet.
ainoa tälle kaikkien kaverina. Kuka on se ihminen, joka sua ärsyttää tässä koulussa? Nyt pistit vaikeen. No siis, kyllä mun on pakko sanoa, että vaikka tää on mun paras kaveri, niin kyllä se Jaakko Vokkolainen. Jaakko Kovan! Kiitos Noa! Ja sitten seuraavana vuoden sluiba. Hei paljon. Kim Pitkänen! Iso Kim! Kim Alalle! No niin, sieltä. Onks Kim unohtanut tuolla koulua tänään? Ei tätäkään voi skippaa nytte sit. No niin, Kim. Tulis tois. No, mitäs sitä ollaan oppitunneen aikana puuhailtu? No mä oon aika paljon tuolla töissä, että... Kaikki meistä. Löytyyks pukilta Kimille jotain? Joo, täältä pussukasta löytyy palkinto. Sulle mitalli. Ole hyvä! Paljon onnea, Pitkänen! Sitten! Vaikka välin tykkää olla yksin, niin nää kaksi on kyllä semmonen vuoden paita ja peppu. Ja meidän vuoden paita ja peppu on... Mikael Mäki ja Valle Lähikoinen! Opiskelija. Kuka se on? Oskar Larsen! Onks meidän tunnollinen opiskelija tunnollinen tänään koulussa siellä? Sieltä tulee lapsen! No niin. Hei, joo. Mitkä on sun kolme lempikouluaineet? Matikka, filosofia ja enkku. Yes. Ja sieltä sinne. Sulla on jotain. Ei ihan noivottaa tarvitse. Oho, tuli kaksi samaan aikaan. Noin. Pukki on vähän nauttinut. Sitten. Niin kuin tääkin abishow, niin kaiken meidän järjestää aina joku. Ja kuka on meidän semmonen vuoden organisoija, järjestää meidän vuoden oikeastaan MVP, mitä ilman me ei oltais tällä vuosikurssilla saatu paljon aikaiseksi. Kuka se on? Aplodit. Aplodit. Ja sehän on Saara Viitanen! Saara! No Saara, tällä meidän yhteishuoltajuuden aikana, miltä on tuntunut olla 300 abin mutsi viimeinen 3 vuotta? No mulla on vaan yksi kysymys, niin voiko lapsilisät saada takautuvasti? Kiitos Saara! Ja sitten silloin, joka näyttää tämän koulun tyylisuunnan, semmonen tyyli-ikonipalkinto. Ja tämähän tulee! Sanni Lemmentyinen! Sulle palkinto. Ja mikäs on niinku sun tyyli-ikoni? Kuka toi? Apua. Tilda Mursula. Sitten. Vaikka meillä on tää paita ja peppu, et on kiva, että on kavereita, joilla on ne parisuhteet, mitä en tiedä tämmöisestä. Mutta meidän vuoden pariskunta! Erika Ilmivalta ja Juuli Kokkonen! Ja
Kiitos paljon! Onko se mun vitsit? Onko se mun lihakset? Mut ei, kyllä totuus on. Täällä on niin tosi ihania opiskelijoita. Pelkkää lovea on. Jee, se vielä raikuvat aplodit Teemulle! Mitä sä muuten meinaat tehdä lukion jälkeen? Pitäis salaja kattoo jotain jatko-opintoja tai korkeakouluja. Laskenut niitä kertaakaan. Miksi mä tarvii opua ja just nyt? No niin, ja niin kuin viime kerralla puhuttiin siitä luonnonvalinnasta, niin nythän meillä on semmoinen ongelma, että kun noita limuautomaatteja ei täytetä kovinkaan paljon, niin me huomaamme millä tavoin pingislinjan hieneritysalle lähtee yleistymään. Eli niukalla hieneerityksellä varustetut ihmiset pingislinjalla selviävät paremmin, ja kun me tiedetään kuitenkin ne tyypilliset piirteet pingislinjalle, niin kyllä tämä nyt näyttää vähän siltä, että aika huonolta tämä tilanne tulee olemaan.
ehkä tässä jonkinlaisia WWF-toimenpiteitä tarvitaan. Ja sitten toisaalta niin kun, täytyy toki miettiä niin muitakin ominaisuuksia. Ei vittu huopuaikaa. Hei, ihan sika mielenkiintoista, mun pitää lähteä. Sisään. No hei Lilja. Moi. Mitä kuuluu? Tosi hyvää. Mulla on vähän semmonen tilanne päällä. Okei. No mikä tilanne? Mä en oo laskenut mun opintopisteitä. Niitä pitäis kuulemma olla joku verran. Joo. Niitä pitää olla lukiolaisella 150. Joo. Mä en oo ihan varma, mulla on niitä. Joo. No mä katoin sun tilanteen, niin ei niitä nyt ihan hirveästi puutu. Ja, mutta tarviko, että mä valitsen sulle joitakin tänne nyt, niin sä pääset sitten lukiosta pois? Joo, okei, okay. No niin, tehdään sinne vähän valintoja. No niin, mä laitoin sut nyt seuraavaan jaksoon sitten joillekin kursseille. Niin nyt vaan suoritat ne, niin sitten tää lukio on kuule kasassa. Okei, okay, nyt on muutama. Joo, muutama. Yes, okei, okay. No hei, kiitti ihan sinulle. No niin, ole hyvä. Tsemppiä. Kiitos paljon. Ole hyvä, moi moi. Mitä? No ei näitä kursseja nyt niin muutamaa ollut. Hyi! Kasituntipalkki. Mulla on ekan kuvista. Ei vi***a, en oo tehnyt vielä mitään. Tosi. Mä en ymmärrä tästä yhtään mitään. Kysy opet. Kössi. Niin? Eihän tässä niinku ymmärrä yhtään mitään. No, tää on aivan helppo asia. Kolme on pinta-ala. Jos et sä tätä ymmärrä, niin sun pitää mennä glasukapeeseen harjoittelemaan. Later. No moi, hei Moi. Missä kaikki matikaopettajat on, kun Kössi pyysi mua tulla tänne kertaamaan? Ei kukaan päässyt, mutta mä oon täällä. Jes, mahtavaa. Desimaali, mur... 1+1. Siis mitä kaavaa tässä käytettiin? Marko! Se katosi taas! Mitä tässä tapahtuu? Niin maisteri kahvia. Kahvia. Moi Lilja. Moi. Oletko säkin tuossa hissa kakkosen? En mä kyllä tainnut. Mutta sä voit kuitenkin osallistua kahvikassan kustannuksiin, että tuntuu mobiileen. Maahan! Mene maahan! Ylös siitä perkele. No niin, kädet seinään vastaan. Ai sellainen pommi.
Vittu tää piikki. Se on niin vitu kova. Tää on mun frendi, joka tän teki tänne keissi. Hei, tajuuks kukaan tästä biusotehtävää? Joo toi. Onko säkin? Se on se halu, no ei vittu mikä. Niin mä mennä reagille pian. Miksi mä just kiersin tästä ovesta? Mä menen nukkuun. Mä oon myöhässä mun seuraavalta tunnilta. Kenen tunti sulla? No Matti Suomela Musa kakkonen. Mä edes menis. Onko? Tästä ei kannata olla myöhässä. Tää käytetään asia läpi. Mitä tehdään sinun kun kaksi ihmistä kohtaa ensimmäistä kertaa? Niin kuin samana päivänä esimerkiksi. Eikö sinun tervehditä toisiaan? Eli esimerkiksi niin kuin hyvää päivää. No, hyvää päivää. Ole hyvä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Sitten, ootko myöhässä? Joo. No, pitäisikö sitä pyytää anteeksi? Ei vaan anteeksi, että olen myöhässä. Anteeksi, että olen myöhässä? No et saa. Et tietenkään saa. Myöhässä minä olen täysin anteeksi antamassa. Minkä takia sä oot myös? Mä olin. No keksi nyt edes parempi syy oikeesti. Eihän... sä olit nukkumassa? Yeah. Joo. No nukuitko hyvin? Joo. Ai jaa, ei edes oma tunto kolkuttanut sen takia, että sä niinku koko ajan tiesit, että sä oot myös. Oikeesti. Sorry. No ei se auta se anteeksi pyytäminen. Myöhästäminen on täysin anteeksi antamatonta. Jos mun pitää olla täällä tähän aikaan ajoissa, niin sun pitää olla myös. Se on ihan selkeä asia. No niin, ole hyvä. Palaa paikallesi. Pikkasen saisi olla enemmän häpeän tunnetta siinä kehossa. Tekeekö mieli ensi kerran myöhästyä? Ei. Tää Sakari taas selittää. Äidinkin. Tästä puuttuu oma äänisyyttä. No puuttuu oma äänisyyttä. No nyt sä oot sit kuule ihan pinnaissa. Ei oo pelkkä hattutelinä. Tiedätkö sä, missä ne lakkiaiset pidetään? Sait se kaikki kursikkaansa. No siis kaikki muut paitsi apivideo. Mitä siinä kävi? No, se oli vähän... Oi, tuolla lähellä. Mä haluan vaan sanoa teille kaikille, että mulla just revähti mun reisi, kun mä juoksin noit portait. Mä en tee tätä videoa enää ikinä. Ei ylös siitä perinäpä, jissä älyjä. Ei ylös siitä perinäpä, jissä älyjä. Älyjä.
siis missä sun ja kaikkien muiden lakit on? Unohittaks sekin tilaa? Ei ku meidän kaikki mut pidennetään. Siis mitä vittua? Oisko niinkin voinut tehdä? Thank you.
Thank you.